Tänään me haastellaan Hyökkälän koulun opettajia. Meillä on tänään täällä Santtu. Ja mikä on sun aamurutiini? Hampaiden pesu ja hirssipuuron keitto ja kahvin keitto sen jälkeen. Ja monelta sä heräät? 5.50. Okei, no sitten eikö mitä ainetta sä opetat? Uskontoa ja historia. Okei, no jos sä opettais sitä ainetta, niin mitä ainetta sä opettaisit? Biologia. Okei, no sitten... Mikä se sitten oli? Eikö joo, mikä on sun lempiluokka? 7L. Ja niinku lempioppilaita? En kommentoi sitä. Ootko varma? Joo. Okei, kiitos paljon! No niin, moikka. Meillä on täällä tänään Kimmo. Kimmo, mitä ainetta sä opetat? Liikuntaa, terkkaa ja kasva urheilijaksi. No niin. Jos sä et opettais noita aineita, niin mitä ainetta sä opettaisit? Historiaa ja englantia. Okei, miksi näin? No, mä tykkään englannista ja mä tykkään historiasta. Mitkäs on sun aamurutiinit? Aamurutiini. Kahvia, jogurttia, kävelyä ulkona ja telkkaria, aamu-uutiset. No niin. Onks sun lempiluokkaa? On. No, No, mikä? mikä voisi olla? 8U. Terveisiä 8-uulaisille. Tuolla ne... Moi, tänään meillä on Reeta ja Markus. No niin Reeta, mikä sun lempiruoka on? Sushit. Mikä sun on? Kyllä se menee tuohon Meat Lovers pizzaan. Niin. Mä en ole koskaan kuullut sellaista, mutta kuitenkin. Ani, mitä sä opetat? Mä opoilen tässä koulussa. Mitä sä opetat? Liikuntaa. Jos sä et opettais liikuntaa, mitä sä opettaisit? Köksä. Mitä sä opettaisit opoa? Kyllä se teknisen työluokka kutsuisi siinä vaiheessa. Ja mikä on sun aamurutiini? Herätys hyvin myöhään. Sitten hyvä aamupala, hampipesu, vaatteet päälle, pyörä selkää ja kun mä menen pyörän selkää. Ja sitten pyöräilen koulu. Mikä sun? Mulla se on aika kankea, eli mä yritän herätä, nousen ylös, en ole vielä hereillä. Sen jälkeen aamupesut. Kahvi on tosi tärkeä, ei herää millään muuta. Vähän syöntiä ja sitten ollaankin jo autossa. Ei ole vieläkään herätty, mutta mennään kovaa vauhtia kohti työpaikkaa. Kiitos. Tässä meillä on Anna. Ja mitä ainetta sä opetat? Mä opetan kotitaloutta. Mikä sun aamurutiini on? Mun aamurutiini on se, että kun mä asun Helsingissä, ja mun täytyy, mä oon pikkusen hidas niin kuin silleen herääjä. Mun täytyy tarpeeksi ajoissa herätä. Ja sitten ensimmäisenä mä luen paperihesaria, kun mä oon jo siis sen ikäinen, niin kuin suurin piirtein. Ei varmaan ketkään muuten enää mua nuoremmat luokkaa. Mä luen paperihesaria, sitten juon aamukahvin ja syön puuroa marjojen kanssa. Okei, ja mitä ainetta sä opettaisit, jos sä et opettais köksää? Voi että mun on vaikea ajatella, kun siis jotenkin tää köksä sopii mulle aivan mahdottoman hyvin. Siis tää on jotenkin ja mitä muuta sitä nyt voisi elämässä opettaa kuin kotitaloutta, kun tämähän on ihan siis... Ihan vaikea kysymys. Mä sanoisin että ehkä mä saattaisin sit opettaa jotain kieltä, että esimerkiksi englantia. Joo, ja mikä on sun lempiluokka? Mun täytyy sanoa kyllä, kun munhan on onneksi niin, että mä opetan hirveän montaa luokkaa, niin mä en pysty sanomaan kyllä mun lempiluokkaa. Mun mielestä mulla on ollut hirveän ihania oppilaita. Ne pitää mut vireessä niin kuin silleen. Pitää vähän niin kuin hereillä. Jes, kiitos!